No niin, tervehdys kaikille ja kiitoksia teille kaikille katselijoille. Nyt on nimittäin 1 miljoona katselukertaa on kanavalla. Ja sen kunniaksi aukastaanpas tällainen juoma, jos tämä saadaan auki. Oho, minkäs, oho. Se olikin tuommoinen korkki, siinä ei ollutkaan tuommoinen oikea korkki. No niin. Siitäpä sitä. No niin, kiitos teille. Joo. Kyllä, monta vuottahan tässä on tullut tämmöistä tubetusta tehtyä ja kanavalla paljonkohan ne olisi tilaajia, olisiko yli 3000 ja en ole sitten kaupallistanut tätä kanavata, vaikka siihen kyllä olisi jo edellytykset olisi ollut jo, mutta se ehkä menee sitten vähän liian vakavaksi. Vakavaksi tämä tube-homma. Että mennään nyt tälleen ihan rauhallisesti ja katsotaan sitten myöhemmin, että jos on tarkoitus tämä kaupallistaa sitten. YouTubehan se laittaa sinne mainoksia, mutta ne nyt ei tule mulle siitä penniäkään. Ne menee sitten, minnekään menee ne tuotot sitten, että YouTube ottaa ne omaan käyttöönsä. Onhan se tuommoisen alustan pyöritys, niin eihän se ilmasta ole Se on aika hyvä tuo YouTuben alusta, minnekä saa videota laitella. Että onhan sitä kustannuksia. Mutta katsotaan jatkoa että minä joskus kahtelin niitä tavallaan ehtoja, että kun kaupallistetta, että siinä pitäisi sitten olla se videoiden tuotto niin kuin semmoista jatkuvata mutta minäkin tässä meinasin nyt pitää tämmöisen taas kuvaustauon tuonne syksyyn asti, että kesällä sitten kuvailen ja mietiskelen uusia juttuja ja ei sitä oikein kesällä, sitä on kaiken maailman touhua muutakin ja mukava sitten ulkona olla, niin ei tuossa kehtoisi niin kuin tietokoneen ääressä istua. Ja semmoista, niin mennään nyt toistaiseksi, että minä teen näitä videoita, kun tulee mukava aihe ja se on mukavata se touhu, että menee sitten liian vakavaksi. Tässä mulla on niin parin vuoden tähtäimellä on niin muutama juttu, mikä niin kiinnostaa tässä nyt, on niin päällimmäisenä. Eli on niin tämä jalkakivitutkimus, että siitä olisi kiva saada, että saisiko sitä jotakin, että värähteleekö se jalkakivet ja antaako ne jotakin semmoista signaalia niin ympäristöönsä. Semmoinen kiinnostaa. Minäpäs tuossa näytän, että voisin tehdä semmoisia antureita ja sitten saisiko semmoisella jollain kannettavalla oskiloskoopilla sitten niin ne näkyviin. Lähdetäänpäs katsastamaan tuo, mitä tuossa pöydän toisella puolella on. Joo, mielenkiinnosta niin rupesin kokeilemaan tuommoista mikrofonijuttua. Eli mulla on nyt tämä vanha sähkökirja, mikä on yli 100 vuotta vanha. Ja tässä sitten kerrotaan tästä mikrofonihistoriasta. Eli mikrofonihan on keksittynä sillä tavalla, että on ollut naaloja. Mulla ei ole naaloja, vaan tämmöisiä pultteja. Ollut pistettynä ne tuolle 2 tuonne alle ja sitten 1 naula tähän päälle. Sitten näihin alimmaisiin johdetaan sähkövirta. Ja tämä ylimmäinen naula sitten väräjää niin kuin äänen vaikutuksesta. Siinä on niin kuin ensimmäinen mikrofonikokeilu. Ja sitten sitä on pikkusen on sitä kehitetty. On huomattu, että hiili on semmoinen hyvä aine tähän mikrofonihommaan. Ja sitten tässä kirjassa on tämmöinen kaikulaatikko. Ja siinä on sitten hiilitangot tällä päällä ja tuo päällimmäinen on niinku irti siinä. Ja se väräjää niinku, kun tuossa kaikukopassa niin sitten ääni, niin
Ja siihen kun johdetaan sitten sähkö, niin sitten saadaan sitä niin kuin vaihtosähköä, eli ääntä. Ja tekee nyt mieli kokeilla tuota. Ja minä tein tämmöisen rasian. Ja täällä on sitten lyijykynästä on sitten nämä hiilitangot täällä. Ne on liimattuna tuohon. Tuohon voidaan sitten johto yhdistää tuohon ja sitten tähän tulee päälle sitten irtohiili tuohon. Sitten minä tein myös toisen, oli siinä uudemmassa kirjassa, mikä on 30-luvun kirja, niin siinä oli sitten tämmönen oli siinä ja kaikukoppa ja sitten täällä on niinku, minä pikkusen tätä muutin. Minä pistin, että tämä ylimmäinen hiili täällä liikkuu ja tämä tulee tähän, eikä se näkyy sinne kivasti. Eli tämmöinen systeemi, tämä on liikkuva tässä näin ja sitten tulee tämä irtohiili tulee tähän väliin. Näin. Se niin kuin omalla painollaan tuosta niin kuin pitää tuo. Että jos se kuluu se hiili, niin se sitten aina painuu alaspäin. Ja tämä kun sitten tässä, niin se tuolla sitten muuttuu sitten äänisignaaliksi Tässä nyt tein semmoisen virheen. Kun jossain kirjassa oli, että tämä pitäisi vaan liimata niin kuin kiinnittää niin kuin näistä vaan tänne, näin. Ja tämä jää niin kuin irti, että se niin kuin siinä pääsee hyvin väräjämään. Tässä mä tein sillä lailla. Mutta tässä sitten minä liimasin nämä on kauttaaltaan niin kuin liimattuna. Että se ei ehkä niin hyvin pääse tässä väräjämään tuo ääni. No, katsotaanpa kohta. Joo. Eli tähän täytyy nyt syöttää jännite. Minä pistän tähän joku 13 volttia. Ja sitten erotan siitä kondensaattorin avulla sitten sen vaihtosähkön sitten. Ja otan tuohon oskiloskooppiin. Mutta nyt minä sitten olen tätä jalostanut vielä sillä lailla, että mulla on tämä putkivahvistin. Ja minä tästä vien tuonne putkivahvistimelle ja sitten otan tuohon oskiloskooppiin tuon. Niin katsotaanpa. Mikä tuolta me sitten nähdään. Niin katsotaanpas minkälainen tästä tulee. Ja päästiin tuon kytken. Nytpäs minulla on kytketty tämä mikrofoni. Eli tämä laatikko tässä. Ja sitten, eli tähän nyt tulee näiden hiilien kautta kulkee, mitähän olisi vaan jotain 14 volttia. Ottaa tuommoinen 27 milliampeeria. Eli kun mä otan tämän hiilen tästä poikkeen, niin se menee heti nollille tuo virta. Eli tämän hiilen kautta kulkee nyt se sähkö tuosta ja sitten signaali lähtee, sitä kondensaattori on siinä vähän suodattimella ja sitten menee tänne putkivahvistimelle. Ja nyt mulla ei ole siellä mitään kajaareita, vaan otan vaan signaalin sitten tuohon oskiloskoopille. Elikkä aika herkkä on. Eli oli kun pikkasen vaan tätä sormella tätä pöytääkin napsuttaa, niin se jo aistii tuo. Tämä on todella herkkä on tämä mikrofoni. Tämä on aika jännä, mitenkä yksinkertainen on mikrofoni. Eikä tuommoinen. Lyijykynästä vaan hiilitangot ja siinä on. Voitte kokeilla ihan. Tämmöistä niin on aika simppeli juttu. Joo, ja sittenpäs mä kokeilin tuon toisen. Ja sammutan vähän aikaa. Nyt on kytketty tämä toinen. Näyttää vähän pikkusen eri tavalla näyttää tuon signaalin. Jos tätä hiveilee, tässä jos kärpäne kulkisi tässä päällä, niin se näkyisi heti. Samalla lailla jos kopsuttelee tätä pöytää, niin
On. Ja sitten löysin, YouTubessa oli joku video, niin oli tämmönen piezo-elementti. Näitä oli käytetty semmoisena kosketusantureina. Eli tämä tuottaa itse jo vähän sähköä kun tätä taivutetaan. Ja tämäkin on hirmu herkkä. Eli senhän voisi laittaa vaikka tuohon päälle tai sitten suoraan kiven kylkeen tai mitä nyt haluakaan tutkia. Näitä on tämmöisiä isompia. Tämä on niinku kajari. Tämä on niinku kajarina käytetään. Mutta pystyy myös toisinpäin käyttämään, eli mikrofonina. Ja täällä on sitten tämmönen 5 satsi tuli näitä. Tämmöisiä pieniä. Pieniä. Niistäpäs pitää kansa tehdä semmonen systeemi joku. Joo, tämmösiä juttuja. Sittenhän mulla on tämän lisäksi vielä toinen semmonen intohimo kohde. Minäpäs näytän sen vielä. Ennen kuin päästän teidät kesälomalle tuossa. No niin, katsotaanpas vielä se. Elikkä tämmöiset asiat kiehtoo. Niin kuin, että mitenkä saapiko eetteristä jotakin energiaa. Ja sitten tässä on tämmönen radiosignaalilla käypä auto. Tämä on vuodelta 1936. Tässä on taiteilijan näkemys, mutta kuitenkin, että onko sillä ollut joku idea sitten, että voisi semmoista langatonta sähköä lähettää autolle ja se kulkee sitten sillä energialla. Tässä on vähän tämmöisiä jo periaatepiirroksiakin. Ja sitten toinen juttu, tämä. Tämä taisi olla 1918, kun tämä oli jossakin ihan lehtijuttu ollut. Ja tässä tämä kaveri väittää, että on keksinyt, että näillä pompuloilla ottaa ilmasta tai jostakin ottaa eetteristä niin energiaa ja se auto kulkee sitten sillä energialla. Ja siinä oli joku patenttihakemus siellä. Tämä oli useammassa lehdessä tämä sama lehtijuttu ollut. Että en tiedä mitä kävi tälle kaverille sitten ja mihinkään joutui tämä keksintö sitten. Enempää en tiedä, mutta tämmöiset asiat kiehtoo. Ja myös sitten tuo Egypti kanssa, katsotaanpa se. Elikkä onko Egyptissä ollut sähkö käytössä? Jonkinlainen sähköenergia. Tässähän selvästi on joku tämmöinen hehkulampun tapainen ja siellä on käärme ja tästä ihan lähtee selvä johto ja menee jonnekin laatikkoon tuonne. Näitä on muitakin kuvia, mutta tämä kiehtoo, tämä aihe justiinsa. Tämmöiset jutut. Mutta näissä merkissä mennään ja selvä. Kiitos teille. Selvä, hei.